tullessa. Mun tekis mieli ampua sun, saatana. Aha, ai tekisi. Onko sulla ase? Haista vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Perkele! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Perkele! Haista vittu! Keräätkö ystävällistä noin risottua? Kyllä, mutta älä leiki kovissa, sä oot ihan hupiukko loppujen. Kerät, oot sä juovuksissa? Tiedätkö, en kuole, mutta kuule Kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies Sammu. Joo, lenkillä. Joo. Älä leiki perkele Jeesusta, iso mies. Sä oot ympäristön paskaaja. No perkele, että sinä näe saatana runkkari, mitä Sä oot ison kasan tuonut siihen jo sit. Perkele, mitä? Minkä takia sä puhut noin epäkohteliasti? No perkele! Hupiukko. Haista perkele Jeesusta, no. Sä oot ympäristön paskaaja. Perkele!